No niin, nyt ollaan täällä parkilla. Tänään me otetaan täältä Tohmajärveltä klippejä. Sitten me otetaan Kiteeltäkin klippejä. Me käydään kaupassa. Meillä on 20 kerrankin, kun meillä on rahaa. Niin, me ostetaan jotain. Mut nyt aloitetaan lämpäily sinne Kiteelle tällä pumptrackilla. Ja... Eikös Kiteellä oo pumptrack? Ei se iso pumptrack, se on joku parkki. Okay. Niin me mennään Kiteen parkille, nyt ollaan pumptrackilla. Haluatko sä vetää ensimmäisen teeman? Vähän on pro-suuntaan. Niin mä oon vähän huonompi. Mies saa hiili vaan yhdelle. Ja vippejä. Muistakaa painaa peukku ja tilata kanava. Muistakaa painaa peukku ja tilata kanava. No niin Joni, kuva Minnu. Niin me vedään joku hunnun. Olisiko... Voidaan tehdä perusvippi. Mä oon huonompi, me on saanut 2-3 kertaa hiiliä. Nee. Ja tähän Nälkkää. se vähän vinkuu takarekas, mutta no Ei se haittaa. ei se haittaa. No mä vedän Muistakaa painaa peukku ja tilata kanava. Vai mitä Joni? Mä vedän Muistakaa, mitä pitää tehdä tälle kanavalle? tilata. Tykätä. Niin. Ja niin. Otetaan. No mä teen vielä yhden. Onko? Joni vetää nyt jonkun. Jousi seuraavaksi koittaa hiiltä. Teille katsojille. Tämäköhän Joni koittaa. Tupla. Aika smoothi. Aika smoothi. Aika Smoothi. Me vedään hiili videolle. Okay. Me ei ihan aina sitä saa yhdelle. Välillä saa. Niin nyt me vedään hiili. Meni. Meni. No, mä vedän jonkun boksi. Alko. Tyyppi vetää joku boksi. Oho, lipes jalka. Lipes. Lipes jalka vähän. Otako se päälle? Soittaisiko 50 tilaajaa, voitais tehdä se live-striimejä. Nyt Joni vetää jonkun hullu olee. Lippä jalka. Minkä sä vedit? Tupla. Kuva. Me vedään. Olisiko vippi tosta kulmasta? Mistä Okay. säkin vedit? Tupla. Tupla. Mä vedän Okay. Yhdelle. Meni yhden. Vedetään vielä joku. Vedetään tohon. Mä vedän tohon vippiin. Okay. Vedetään boksiin. Jätä jo yhteen tahtoon. Boksiin. Joo. Sitten Joo. Mä teen tuplahiili. Ok, tupla hiili. Joni siis saa ehkä. Melkein ekalla. Melkein. Olisiko päälle? Nyt menee päälle. Mä tiedän jos. Yhdelle. Vedätkö se vielä kerran? Vielä kerran. Melkein. En mä tiedä, oliko se. Tänään me käydä kaupassa Kiteellä, etsitään spotteja. Mennään Kiteelle. Ja no mulla on 15 prosakkuu.
Kuva. Kuva. Me vedään. Oisko? En mä tiedä. Me vedään. Tästä tohon vittu. Go. Joo, oli. Eli sit tästä tohon. Yhdellä. Me vedän sen tuplahiilin nyt päälle. Okay. Yes. Yes. Noniin. Noniin. Lopetetaan video. Lopetetaan video. Kovataan kiittää. No niin, nyt me lopetetaan tää video. Muistakaa tilata kanava ja tykätä. Niin nähdään Kiteellä.